Jaa. Minulla on täällä kirjastossa yli 1000 kirjaa. Niitä kaikkia ei voi lukea yhdellä istumalla. Ei tietenkään. Mutta minä luen pikkuisen joka päivä, sillä aina voi oppia jotain uutta. Ja kun alkaa hämärtää, minä otan esille tämän ison ja hienon kirjan. Ja lueskelen sitä joka ikinen ilta ennen nukkumaan menoa. Tähän kirjaan on ehkä skoottu kaikki vanhat norjalaissadut, joita isät ja äidit kertoivat lapsilleen jo satoja vuosia sitten. Ja kun lapset kasvoivat aikuisiksi ja saivat omia lapsia, he kertoivat sadut omille lapsilleen. Ja niin vanhemmat ovat kertoneet näitä satuja lapsilleen vuodesta toiseen. Se on hyvä asia, sillä sadut ovat jännittäviä. Niissä tarinoidaan kuninkaista ja kuningattarista, prinsseistä ja prinsessoista. Ja joskus ne voivat olla aika pelottavia. Kun niissä kerrotaan synkistä metsistä, joissa lymyilee menninkäisiä ja tonttuja ja noitia ja peikkoja. Oletko koskaan nähnyt oikeata peikkoa? En minäkään. Mutta täytyyhän saduissa peikkoja olla. Jossain kaukana metsien pimennoissa. Ja kun me kuljemme yöllä kuusikossa ja on pimeää, niin tuntuu kyllä siltä, kuin siellä olisi peikkoja ja tonttuja. Jossain häilähtää varjo, oksa risahtaa. Joku hipsuttelee puitten välissä. Silloin yrittää ajatella, että tuulihan se vain oli. Mutta koskaan ei voi olla aivan varma. Jospa siellä sittenkin hiippailee peikkoja. No, nyt saat kuulla sadun pojista, jotka kohtasivat Hedalin metsässä 3 hirmuista peikkoa. Olipa kerran 2 veljestä, jotka asuivat pienessä mökissä tunturin kupeessa Gudbrandin laakson takamailla. Heidän vanhempansa olivat niin köyhiä, etteivät aina pystyneet hankkimaan lapsilleen ruokaa ja vaatteita, siksi veljesten täytyi lähteä maantielle kerjäämään. Kato, onpas omituinen varis. Ihan tavallinen, sanoi isoveli, mutta pikkuveli Intetä varissaan ei pelännyt ollenkaan. Kato, se on lähes kesy. Isoveli arveli, että linnustajat olivat kesyttäneet sen, ei siinä sen kummempaa ollut. Meidän täytyy jatkaa matkaa, kun pitäisi löytää ruokaa, pikkuveli selitti varikselle. Ei vaan. Joo, voi hyvin. Veljekset päättivät lähteä linnustajien mökille, joka oli tunturilla, jospa sieltä saisi syötävää. Oli myöhäinen syksy ja tunturilta puhalsi jäätävä viima. Pojat tarpoivat sitkeästi eteenpäin, mutta pian he olivat nälkäisiä ja lopen uupuneita, eikä mistään löytynyt suojaa hyytävää tuulta vastaan. Missä se mökki oikein on? Minä en jaksa enää, ja sinä harpat niin pitkiä askeleitakin. Isoveli yritti lohduttaa ja sanoi, että linnustajien mökki oli jo aika lähellä, ja sieltä löytyisi varmasti ruokaa. Pidenköhän minä linnunruuasta, epäili pikkuveli. Olen nyt varovainen. Ja lähellähän se mökki oli, niin kuin isoveli oli sanonut, vain kiven heiton päässä.
mutta missään ei näkynyt ristin sieluakaan. Oli hiiren hiljaista. Olikohan se oikea paikka? Isoveli sanoi, että varmasti oli. Asukkaat olivat kai lintujahdissa. Lattialla oli röykkiö linnun häkkejä, mutta tupa ei vaikuttanut asutulta. Onpas kamala sekamelska. Varo, on kai parasta jatkaa matkaa. Ei saa pelotella. En tiedytkään, että olet noin säikky. Nyt täytyy pitää kiirettä, että ehditään takaisin kotiin ennen pimeän tuloa. Ja pojat lähtivät oikaisemaan Heidalin metsän halki, sillä isoveli sanoi, että sitä kautta he ennättäisivät kotiin vielä valoisaan aikaan. Heidalin metsä oli suuri ja sankka ja monet uskoivat, että siellä asui peikkoja. Miten tästä pääsee yli? Minä näytän. Jyrinä koski oli suunnattoman pelottava, mutta isoveli sanoi, että jos he halusivat päästä metsän halki ennen pimeää, heidän täytyi ylittää putous kapeata siltaa pitkin. Ei ikinä. Hulluksiko sinä minua luulet? Ei se niin paha ole, miltä se näyttää. Vai haluatko yöpyä metsässä peikkojen kanssa? En uskalla. Katso minua. Tossua tossun eteen vain. Tule nyt. Tule, tule. En minä voi. Tärkeintä on, ettei katso alas. Pikkuveli ei ollut koskaan pelännyt näin kauheasti. Apua! Parempi peikotkin kuin tämä. Älä katso alas. Ajattele, että koskea ei ole ollenkaan. Yhtäkkiä pikkuveli luiskahti ja jäi roikkumaan, eikä jaksanut kiivetä takaisin sillalle. Ota kädestä kiinni. En minä saa. No ihan pikkuisen vielä. Vähältä piti. Olipa kauhea tapaus. Ei tämä ollutkaan kovin viisasta. Ensi kerralla täytyy keksiä parempi oikotie. No ihan varmasti, sanoi pikkuveli. Pojat kulkivat nyt kapeata metsäpolkua, mutta ennen kuin he arvasivatkaan, niin tuli yö ja pimeys ympäröi heidät. Oletko varma, että tämä on oikea tie? Kyllä, tämän pitäisi olla. Polkua ei vain näe enää, isoveli vastasi. Ollaanko me eksytty? Ei polku voi kaukana olla. Ja sitä on vain pimeässä vaikea löytää. Yövytän tässä. Polku löytyy kyllä heti aamulla, kun tulee valoisaa. Ja kerää sinä risuja nuotiota varten, niin minä katkon kirveellä vähän kuusenhavuja makualustaksi. Ethän mene kauas. Ja isoveli lupasi palata pian. Isoveli toi havuja ja valmisti heille hienon yösijan ja pikkuveli sytytti nuotion. Pojat laskeutuivat levolle ja hetken päästä he jo nukkuivat ritisevän nuotion lämmössä syvällä, synkässä Heedalin metsässä.
hiljaan nyt. Oliko se totta, mitä sinä kerroit peikoista? En minä tiedä, mutta niin kerrotaan. Ehkä me saamme tietää sen pikemmin kuin arvaammekaan. Meidän täytyy olla varovaisia. Pysytellään tässä kuusen alla. Nyt ne tulevat. Metsässä mönki kolme hirmuista peikkoa, joilla oli vain yksi yhteinen silmä. Täällä lemua kristityn veri. Mitä nyt tehdään? Annas minunkin vilkaista. Hiljaa sinä! Pojat kyyristyivät toisiaan vasten ja yrittivät olla huomaamattomia. Sinä et näkisi niitä, vaikka ne ryömisivät nenän varttasi pitkin. Minä kyllä hoitelen tämän. Ota reppu ja ole valmiina juoksemaan, niin minä otan kirveen. Minä tiedän, että ne ovat täällä. Kyllä kun iltä ällistyy, kun näkee, mihin me pystytään. Kun peikot tulisivat lähelle, pikkuveljeni piti pinkaista juoksuun. Isoveli oli valmiina kirveensä kanssa. Kristityn veri lemua. Nyt juokset, minkä jaksat. Mistäs minä sen löydän? No tuossaan se menee. Ja on pieni. Isoveli iski kirveellään niin lujaa kuin jaksoi. Peikko luuli, että poika puri häntä jalkaan ja säikähti niin, että pudotti maahan peikkojen ainokaisen silmän ja pikkuveli sieppasi sen. Anna silmä takaisin tai huonosti käy. Nyt meillä on viisi silmää ja teillä ei yhtään. Mitä siitä sanotte? Ettekö te tiedä meidän taijoista? Me voidaan noitua teidät vaikka metsähiiriksi ja silloin teistä tulee vielä pienempiä kuin nyt. Ette te näytä yhtään vaarallisilta, kun teillä ei ole silmääkään. Minun veljeni onkin maailman vahvin veli ja puree teitä kaikkia jalkaan, uhkasi pikkuveli. Älä puree! Se teki kipeää ja meidän täytyy ehtiä kotiin ennen auringon nousua. Olkaa armollisia, eihän me nähdä yhtikäs mitään ilman meidän silmää. Lopulta peikot tiedustelivat, mitä pojat haluaisivat vastalahjaksi siitä, että luovuttaisivat silmän takaisin. Ai että mitä? No, kasa kulta ja hopeaa ei olisi pahitteeksi. Ja sitten kelpo jousi kummallekin. Jos ne hankitte, niin saatte silmänne takaisin. Peikot voihkivat ja vaikersivat, mutta pojat eivät antaneet periksi. Kultaa ja hopeaa ja kaksi hyvää teräsjousta piti saada. Peikot eivät tienneet, mistä saisivat kaiken kokoon, kun eivät edes nähneet mitään ilman silmää. Lopulta ne muistivat peikkomuorin. Varmaan muori auttaisi, ja ne alkoivat huutaa niin paljon kuin kurkusta lähti. Tule auttamaan! Tuo säkillinen kulta ja hopeaa ja kaksi hyvää teräsjousta, ja vähän äkkiä aurinko nousee kohta. Mitä ne tolvanat nyt taas, ärisi peikkomuori. Ei hän tässä saa hetkenkään rauhaa. Pojat aina eksyvät tai sitten unohtavat, minne ovat menossa. Eikä naiseläjä saa omaa aikaa ikinä.
Peikkuvuori tiesi kyllä, ettei kannattanut valittaa, ja niin hän keräsi pyydetyt tavarat ja lähti matkaan. Kukas näitä kultia ja hopeita ja jousia oikein tahtoo? Nuo ihmislapset, ne purivat minua jalkaan, ai. Ja minä hukkasin meidän silmän. Vai sillä lailla, voi teitä tolvanoita. Varjele Gunhild omaa silmääsi, jos sekin menee meidän käy ohrasesti. Anna niille, mitä ne pyysivät, Gunhild. No, siinä on kullat ja hopeat ja jouset. Silmä tänne ja sassiin ja sitten lähdetään kotiin kuin olis jo. Anna se niille. Ja niin peikot saivat silmänsä takaisin ja lähtivät kiireen vilkkaa kohti kotiaan, sillä ne tiesivät, että heti kun aurinko nousee, kaikki peikot hajoavat palasiksi ja muuttuvat kiviksi. Matkaan nyt, suusi peikkomuori. Pian aamu valkenee ja te tiedätte, mitä sitten tapahtuu. Sen koommin ei ole kuultu, että Heedalin metsän peikot olisivat kulkeneet nuuskimassa kristittyjen verta. Jaa, niin kävi näille peikoille. Mutta satujen peikkoja ei ole vain metsässä. Peikkoja voi olla sekä mökeissä että linnoissa. Ja ne voivat tehdä kaikenlaisia taikoja ja kepposia. Ryöstää ja noitua ja muuttaa toiseksi sekä ihmisiä että eläimiä. Jopa prinssit ja prinsessat voivat tulla lumotuiksi niin, ettei kukaan löydä heitä enää koskaan. Nyt saat kuulla sadun pojasta, jonka nimi oli Tyyri Hans. Hänen piti etsiä kaunis prinsessa, jonka peikko oli taikonut toiseen muotoon. Olipa kerran kaukana 7 vuoden takana pieni kuningaskunta, jossa eleli naimaton kuningas. Kuninkaan kartano oli suuri ja komea, eikä kuningas itsekään ollut kooltaan vähäinen. Luonteeltaan hän oli kovin turhamainen. Kartanossa herkkuvadit olivat aina käden ulottuvilla ja kuningas oli tyytyväinen elämänsä, mutta varsinkin itseensä. Vahdit, kuningas huusi kerran ja vahdit tulivat heti pokkuroimaan. Ei minulla mitään erikoista asiaa ollut. Halusinpa vain, että saatte nähdä kauniin kuninkaanne. Voiko ihanalta päivältä enää muuta odottaa? Pikkuvaltakunnassa kaikki eivät kuitenkaan olleet yhtä tyytyväisiä kuin ruokaa rakastava kuningas. Pienessä mökissä eläkki tuutti 3 köyhää veljestä. Ajat olivat huonot ja eräänä päivänä veljekset päättivät lähteä maailmalle onneaan etsimään. Pojista nuorimmainen Tyyri Hans kulki tapansa mukaan viimeisenä. Vanhemmat veljet kävelivät kahdestaan ja suunnittelivat, miten heistä tulisi rikkaita, jos vain onni potkaisisi. Kun 7. päivän ilta alkoi hämärtää, veljekset saapuivat kuninkaan kartanolle ja päättivät kysyä töitä. Vanhemmat veljet kinastelivat, kumpi menee ensimmäisenä sisään. Ja lopulta tehtävä lankesi Tyyri Hansille. Ei mikään turha tölli. Tyyri Hans tokaisi katseltuaan ympärilleen. Kuinka te uskallatte? Painukaa tiehenne ja heti! Ärjäisi kuninkaan palvelija
ja raukkamaiset veljet luikahtivat Tyyrihansin selän taa piiloon. Mutta silloin lylersi itse kuningas paikalle ja sanoi, että täytyy sentään kysyä, mitä asiaa pojilla on. Teidän majesteettinne, minä olen Tyyrihans ja nämä ovat veljiäni. Me olemme köyhiä ja nälkäisiä. Saisiko täältä töitä? Vai köyhiä ja nälkäisiä? Kuninkaan kävi poikia sääliksi ja hän käski oitiskattaa pöydän. Ja askartakin löytyisi vaikka millä mitalla. Mutta ensin poika parkotien täytyi syödä vatsansa täyteen. Kun Tyyrihans kysyi, mitä työtä olisi tarjolla, kuningas sanoi, että näin hienossa kartanossa riitti aina tekemistä. Niin veljekset saivat sekä ruokaa että työtä. Ja toisin sanoen, Tyyrihans paiski töitä ja isot veljet vain herkuttelivat. He huomasivat pian, että kuningas oli mieltynyt Tyyrihansiin. No, mutta Tyyrihansko se siellä ahkeroi, kuningas huuteli ikkunasta. Kylläpä on ihana päivä ja sinä vain raadat. Oikein hyvä, jatka vain. Isot veljet olivat kateellisia ja halusivat päästä eroon Tyyrihansista. He keksivät mielestään hienon suunnitelman. Aina yhtä kaunis. Voisi luulla 17 kesäiseksi. Niin, mitä asiaa? Teidän majesteetinne, Tyyrihans on sitä mieltä, että teidänlaisenne kaunis mies tarvitsee rinnalleen prinsessan. Hän ei vain tuodi itse sanoa sitä teille. Prinsessan? Mitä minä prinsessalla? Kun minulla on itseni. Kaikilla kuninkailla on kuningatar. Ai naimisiin. Ehkä sinä onkin järkeä. Juttelenpa Tyyrihansin kanssa. Vaikkei prinsessa tietenkään voi olla yhtä kaunis kuin minä, hänen täytyy olla maailman kaunein prinsessa. Mikään muu ei minulle kelpaa. Ja kuningas komensi heti Tyyrihansin prinsessan etsintään. Ilman prinsessaa ei sopinut takaisin tulla. Tyyrihans yritti hangoitella vastaan, mutta kuningas ei ottanut vastalauseita kuuleviin korviinsakaan. Tyyrihansin oli lähdettävä niiltä sijoiltaan, ja kun hän toisi prinsessan, hän saisi runsaan palkkion. Niin lähti Tyyrihans etsimään kuninkaalle maailman kauneinta prinsessaa. Kun hän oli kulkenut vähän matkaa, hän näki vanhan eukon, joka istui puun alla ja itki. Varovasti hän hiipi lähemmäs. Eukko kysyi, olisiko kulkijalla jotain syötävää. Tyyrihans vastasi, että ei järin paljon, leipä vain, mutta sen hän voisi kyllä antaa. Se tuli varmasti tarpeeseen. Eukko kiitti ja siunasi Tyyrihanssia. Vastalaajaksi hän antoi huilun ja sanoi, että siitä voisi olla arvaamatonta hyötyä. Kiitos. Sitten eukko äkkiä katosi. Pian Tyyrihans tuli tienristeykseen. Oli aika levähtää. Ja siinä istuskellessaan hän päätti kokeilla saamaansa huilua. Silloin tapahtui jotakin merkillistä. Lakkaa metelöimästä. Täältä tullaan. Maan alta tunki esiin kolme pikkuista äijää. Ketäs te olette? Tyhmä kysymys. Me olemme huilun palvelijoita. Sano, mitä pitää tehdä, niin me teemme sen. Niin just. Nyt minä en oikein ymmärrä. Vai et ymmärrä? Johan me selitimme. Sinun toiveesi on meidän lakimme. Sen te jo sanoitte.
Ei minulla olisi aikaa hassutteluun, mutta jos tosiaan olette palvelijoita, niin voitte ehkä auttaa. Minä etsin kaunista prinsessaa, enkä tiedä kumpaa tietä kulkisin. Minkä väriset hiukset? Yksi äijistä kysyi, ja kun Tyyrihans ihmetteli kysymystä, äijä selitti, että kauneus on makuasia. Pitikö prinsessan olla tumma vai vaalea? Tyyrihans sanoi, ettei hän tiennyt. Yksi lysti. Ei hän prinsessaa itselleen etsinyt. Nyt piti vain löytää maailman kaunein prinsessa. Maailman kaunein? Mikset sitä heti sanonut? Kulje oikean puolesta tietä, niin löydät etsimäsi. Tyyrihans kiitteli kauniisti. Äijät kysyivät, halusiko hän matkaseuraa, mutta Tyyrihans sanoi, että kiitos ei. Pikkuäijät päättivät silti seurata häntä, kun ei ollut muutakaan tekemistä. Ettekö te tiedä? Tuonne Tyyrihansin täytyy mennä löytääkseen maailman kauneimman prinsessan. Tuollako hän asuu? En minä sitä tiedä. Mä tiedän vain, että tuonne sinun täytyy mennä ja tuoda sieltä kaunein esine, minkä löydät. Mutta ole varovainen, linnassa asuu kauhea peikko. Hän on nyt poissa kotoaan, mutta voi palata koska tahansa. Yhtäkkiä äijät katosivat. Tyyrihans tunsi itsensä kovin yksinäiseksi ja häntä pelotti, mutta hän halusi löytää prinsessan ja niin hän lähti reippaasti matkaan. Etsiessään suojaa ukkosilmalta, Tyyrihans löysi äkkiä maanalaisen käytävän, joka johti linnaan. Hän kulki varovasti eteenpäin. Pitkät ja jyrkät portaat johtivat yhä syvemmälle synkän linnan sisuksiin. Menköön syteen tai saveen, Tyyrihans ajatteli. Minun on mentävä sisään ja haettava kaunein esine, minkä täältä löydän. Hän tuli suureen saliin. Kivisellä pöydällä kynttilöiden keskellä loisti jotain ihmeellistä. 3 sitruunaa, jotka säkenöivät kuin ne olisivat olleet kultaa. Mitään niin kaunista Tyyrihans ei ollut eläissään nähnyt, ja hän hiipi varovasti kohti pöytää. Täällä ne mua kristityn veri, kajahti yhtäkkiä hirmuinen ääni, ja jäinen viima sammutti kynttilät. Koko linna alkoi täristä. Tyyrihans tajusi, että peikko etsi häntä, mutta hänen täytyi ottaa mukaan yksi noista kauniista sitruunoista. Hän juoksi pöydän luo, siippasi sitruunan ja ryntäsi alas portaita niin nopeasti kuin kintuistaan pääsi. Vihdoin hän pääsi ulos luolasta sateeseen ja myrskyyn, mutta hänellä oli kuin olikin sitruuna mukanaan. Myrsky laantui yhtä nopeasti kuin oli puhjennutkin. Tyyrihans kulki taas maantietä, mutta prinsessaa hän ei ollut löytänyt, vain ihanan sitruunan. Mitä minä sanon kuninkaalle, hän aprikoi huolissaan. Onhan tämä hieno, mutta ei kuitenkaan mikään prinsessa. Yhtä hyvin voin vaikka syödä tämän sitruunan. Ei älä, kuului yhtäkkiä hentoinen ääni. Ja sitruunan sisältä kuoriutui pikkuruinen prinsessa. Ja toivottavasti et tosissasi aikonut syödä minua. En tietenkään. Vai olet sinä maailman kaunein prinsessa? Mitä ihmettä sinä sitruunassa teit? Prinsessa selitti, että peikko oli taikonut hänet pieneksi ja piilottanut sitruunaan, jonka oli sitten pannut 2 tavallisen sitruunan viereen. Siellä hän oli saanut olla vankina. Jos Tyyrihans olisi ottanut jompankumman niistä toisista sitruunoista, hän olisi jäänyt peikon vangiksi koko loppujäkseen, mikä onni, että Tyyrihans valitsi oikean sitruunan.
Äkkiä prinsessalta pääsi pieni valitus. Ja kun Tyyrihans kysyi, että mikä hätänä, prinsessa sanoi, että häntä heikotti aivan hirveästi. Hänen täytyisi heti saada kastepisara juodakseen, muuten hän kuolisi. Mistä löytyisi kastepisara? Prinsessa pyysi Tyyrihanssia pitämään kiirettä. Olipa kiperä tilanne. Tyyrihans säntäsi juoksuun löytääkseen kastepisaran ja kaunis prinsessa tuli hetki hetkeltä heikommaksi. Juuri silloin korkean puun latvuksessa kimarsi pisara. Miten ihmeessä sinne pääsisi? Onneksi Tyyrihans muisti taikahuilunsa. Älä häiritse kesken aterian, pikkuajat nurisivat. Prinsessa kuolee. No, se on sitten eri asia. Tullaan. Tyyrihans komensi äijät harteilleen ja selitti, että prinsessan täytyi heti saada kastepisara juodakseen, muuten hän kuolisi. Nyt varovasti. Kuinka sinä näin kävi? Miksi et sanonut, että hän kasvaa? Mokoma jättiläinen. Ihan tavallinenhan hän on. Prinsessa huokasi, että peikon vankina oli ollut kauhea. Ihan sama prinsessa, vaikka onkin noin iso. Miten kummassa tuo mahtui sitruunaan? Sehän oli noituutta. Tomppeli. Prinsessa sanoi, että hän kuului nyt vapauttajalleen. Oi ei, valitettavasti. Kuninkaalle sinä kuulut. Hän lähetti minut etsimään itselleen maailman kauneinta prinsessaa. Lähdetään nyt. Kävi miten kävi, mutta minä annoin kuninkaalle sanani. Pikkuajat tuumivat, että nyt nuori pari saisi selviytyä omin neuvoin. Niin Tyyrihans talutti prinsessaa kohti kuninkaan kartanoa. Prinsessa sanoi, ettei hän kuninkaalle suostuisi. Tyyrihans pyysi häntä kuitenkin odottamaan lammen rannalla ja selitti, että kuninkaan kartanossa olisi hyvä asua. Prinsessa lupasi kyllä odottaa, mutta sanoi itku kurkussa, ettei hän kuningattareksi halunnut, vaan jäisi mieluummin Tyyrihansin luo. Kun prinsessa siinä sitten nojasi koivun runkoon ja itki, hän kuuli iloista lauleskelua. Köyhä piikatytön tyllerö oli tulossa vettä hakemaan. Nähdessään prinsessan kuvajaisen vedessä tyttö innostui. Olenko minä noin kaunis? Jospa kuningas näkisi kauneuteni ja ottaisi vaimokseen. Toivoisitko sitä? Prinsessa kysyi ja sanoi, että hän voisi kyllä auttaa. Mutta heidän täytyisi pitää kiirettä, sillä aikaa ei ollut paljon. Kuningas olikin jo tulossa ja huuteli. Tule, kaunis prinsessani, ihanainen kuninkaasi odottaa jo. Oi, mikä kaunotar. Aivan uskomatonta. Sinun kauneutesi vetää vertoja vain minun kauneudelleni. Tyyrihans yritti selittää, että tässä oli nyt väärä tyttö, mutta kuningas kimpaantui. Luuliko Tyyrihans, ettei hänellä ollut silmiä päässä? Hän tunnisti kyllä heti todellisen kaunottaren. Ja häät vietettäisiin heti paikalla. Mutta ei mitään muttia. Tyyrihans oli ymmällään. Mikä oli mennyt vikaan?
ja missä prinsessa oli. Minuako odottelet? Voi rakkaani, luulin jo kadottaneeni sinut. Ei koskaan, sinä et kadota minua koskaan, vakuutti prinsessa. Ja kuninkaan kartanossa pidettiin häät niin rikkaille kuin köyhillekin. Mutta Tyyrihansin kateelliset veljet eivät tanssineet. Hekin halusivat löytää itselleen prinsessat. Häijyt veljet saivat ansionsa mukaan. He vain istuivat ja kuorivat ja kuorivat, kunnes olivat yhtä happamia kuin sitruunat. Mutta Tyyrihans ja prinsessa olivat onnellisia. Sillä kilteille käy saduissa aina hyvin. Mutta joskus voi olla sillä hilkulla, ettei tapahdu ihan hirveitä. Varsinkin, jos noidat tekevät ihmisille taikojaan. No niin, nyt saatte kuulla sadun onnettomasta kuningattaresta, joka luuli, että häntä auttoi kiltti vanha vaimo, ja se olikin noita. Olipa kerran kuningatar, joka eli valtakunnassaan kaukana pohjoisessa. Hänen miehensä kuningas oli hyvä ja kiltti, ja heillä oli 12 reipasta poikaa. Kuitenkin kuningatar oli onneton, sillä hän ei toivonut mitään niin palavasti kuin että saisi tyttären, mutta hänen toiveensa ei toteutunut. Joka päivä hän odotti, että tapahtuisi ihme, mutta tytärtä ei vain kuulunut. Eräänä talvisena päivänä, kun kuningatar oli rekiajelulla yksinään, sattui outo tapaus. Älä säikähdä, lapsukainen. Minä haluan vain auttaa sinua. Kiitos, sepä kilttiä. Jukko selitti, että hän autteli aina mielellään, jos vain suinkin voi. Ja sitten hän kysyi, miksi kuningatar oli niin murheellinen. Eihän hän ollut saanut naarmuakaan. Kuningatar myönsi olevansa surullinen, vaikka hänellä oli 12 tervettä poikaa. Ja vaikka hänen miehensä, kuningas, rakasti häntä, hänellä oli kaikkea, mitä vain toivoa voi, tytär vain puuttui. Hänellä olisi tyttärelle jo nimikin valmiina. Mikä? Lumivalko ruusun puna. Siinäkö kaikki? Eukko oli tikahtua nauruun ja kiljahti, että eikö sen kummemmasta ollut kysymys. Hän kyllä voisi järjestää tyttären koska tahansa pientä korvausta vastaan tietysti. Ihan mitättömän pientä. Kuningatar huusi Eukon perään, että hän oli rikas ja voisi maksaa mitä vain, kun hän saisi tietää mitä... Älä hoppuile, kuningatar. Minä palaan, kun aika on kypsä. Tyttäresi kastepäivänä saat kyllä tietää. Aika kului, ja seuraavana kesänä kuningatar sai hartaasti toivomansa tyttären. Kun kastajaispäivä koitti, koko kuningaskunta riemuitsi. Thank you.
kesken juhlien prinssit alkoivat kummallisesti muuttua ja linnassa kaikui noidan ilkkuva ääni. Ethän ole unohtanut pikkusopimustamme, rakas kuningatar. Eikö tyttäresi olekin sama? Palkkioksi haluan 12 poikaasi. He saavat säilyttää nuoruutensa ikuisesti. Villihanhina! Noita oli taikonut prinssit villihanhiksi. Vuodet kuluivat ja prinsessasta varttui kaunis neitonen, herttainen kuin päivän säde. Koko kansa rakasti häntä. Olethan varovainen, lumivalko ruusunpuna. Kuningatar oli kuitenkin aina surullinen, sillä hän ei voinut unohtaa 12 poikaansa. Kerran lumivalko ruusunpuna pyysi äitiään kertomaan, miksi hän oli aina murheissaan. Äidin surua oli niin raskas katsella, hänen täytyi kertoa syy siihen. Kuningatar sanoi, että hän oli yrittänyt pitää kaiken salassa, mutta nyt se ei enää käynyt. Ja niin hän kertoi, miten hänellä oli kerran ollut 12 poikaa. Ja miten noita oli ensin auttanut häntä ja sitten noitunut pojat villihaniksi. Lumivalko ruusunpunan sydämen täytti sääli äitiä ja veliparkoja kohtaan. Hän halusi, että äiti voisi taas olla iloinen. Ja niin hän lähti maailmalle etsimään veljiään. Hän kyseli sekä ihmisiltä että eläimiltä, mutta kukaan ei osannut auttaa häntä. Oravat ihmettelivät metsään nukahtanutta tyttöä, joka näytti aivan prinsessalta. Ne päättivät olla herättämättä häntä, koska hän oli varmaan kovin väsynyt. Äkkiä tyttö heräsi ja kysyi, missä hän oli ja keitä pikkuotukset olivat. Oravia he tietysti olivat, oravat selittivät, ja tämä oli heidän metsänsä. Mutta mitä tyttö täällä teki? Etsi veljiään, jotka oli noiduttu villihanhiksi, sanoi prinsessa. Vai villihanhiksi? Silloin oravat kertoivat, että syvällä metsässä oli mökki, jossa majaili villihanhia. Ne lensivät tiehensä joka aamu ja joka ilta ne palasivat mökkiin. Prinsessa pyysi oravia opastamaan hänet mökille ja oravat suostuivat siihen ilomielin. Lumivalko ruusunpuna kiitti oravia kauniisti. Hän tunsi sydämessään, että oli löytänyt etsimänsä. Ja oravat toivottivat hänelle onnea. Mutta oliko hän sittenkin erehtynyt? Eihän tällaisessa loukossa voinut asua edes villihanhia, saati sitten prinssejä. Ehkä hän kuitenkin voisi olla hiukan avuksi, niin että saisi yösijan ennen kuin jatkaisi matkaansa. Niin prinsessa ryhtyi oikein suurussiivoukseen. Hän lakaisi lattian ja pesi ikkunat. Ja vähitellen pikkumökissä alkoi olla oikein viihtyisä. Kun tuli ilta eikä ketään näkynyt, prinsessa kipusi parvelle nukkumaan. Hän oli niin väsynyt, ettei kuullut lähestyviä siiveniskuja. Hän heräsi vasta hämmästyneisiin huudahduksiin. Täällä on ollut joku, kuului pimeästä. Ehkä joku sittenkin välittää meistä, kuului toinen ääni. Minä täällä vain. Kuka olet? Mitä täällä teet? Prinsessa kertoi, että hän etsi veljeään.
Viljää oli ollut 12 ja heidät oli noiduttu villihanheksi, kun hän oli vielä ihan pieni. Me taidamme olla sinun veljesi, yksi nuorukaisista sanoi. Kylläpä äiti nyt ilahtuu, prinsessa riemuisi. Mutta veljekset sanoivat, että heidän täytyy jäädä mökkiinsä. Oli vain yksi keino, joka vapauttaisi heidät taian vallasta, ja vain heidän sisarensa voisi sen tehdä. No, mitä minun sitten pitää tehdä? Veljet kertoivat, että hänen täytyisi poimia suolta niittyvillaa ja kehrätä se langoiksi. Langoista hänen täytyisi kutoa kangasta ja kankaasta hänen täytyisi ommella heille jokaiselle paita. Kun se olisi tehty ja he pukisivat paidat ylleen, taika murtuisi ja he saisivat taas olla ihmisiä. Työhön liittyi vain yksi ehto. Ennen paitojen valmistumista prinsessa ei saisi puhua, ei itkeä eikä hymyillä, muuten he olisivat ikuisesti tuomittuja. Eräänä päivänä suolle ratsasti nuori kuningas. Sinähän sinä olet, Kaurotar, josta seudulla puhutaan. Ja olethan sinä kaunis. Mutta minkä vuoksi keräät täällä niittyvillaa? Prinsessa Parka ei tietenkään voinut vastata. Silloin kuningas kysyi, haluaisiko tyttö muuttaa linnaan ja jakaa elämänsä hänen kanssaan. Niittyvillat hän voisi ottaa kaupan päälliseksi. No, halusiko hän naimisiin? Niin he lähtivät linnaan. Kuningaskin meni sitten naimisiin, totesivat pellolla kuokkivat talonpojat. Ja morsian oli kuulemma sekä kaunis että hiljainen. Ei siis heikäläisten heiniä. Lumivalko ruusunpuna ei kuitenkaan ollut onnellinen. Päivät pitkät hän ahkeroi saadakseen 12 paitaa valmiiksi. Kuninkaasta se oli hiukan merkillistä, mutta hän ei sanonut mitään, sillä hän oli syvästi rakastunut. Sen sijaan häijy kuningatar äiti ei pitänyt uudesta kuningattaresta. Jatkuvasti hän marisi tästä kuninkaalle. Tietysti nuori kuningatar oli kaunis, mutta hyvin omituinen. Miksi hän ei puhu? Entä ne ikuiset niittyvillapaidat? Onko se kuningattarelle sopiva askare? Kuningas vastasi vain tiukasti, että hän rakasti kuningatartaan ja halusi tältä lapsen. Ja ennen pitkää lapsi syntyikin. Tervetuloa maailmaan, poikani, kuningas sanoi iloissaan. Nimesi olkoon Simon. Mitä siihen sanot, rakkaani? Niin, etpä tietenkään mitään. Jotkut talonpojat alkoivat mutista, että olipa valtakuntaan siunaantunut omituinen kuningatar, ettei vain olisi noita. Pötyä, sanoi vaimoväki. Mutta kuninkaalinnassa häijy kuningatar äiti punoi juonia, miten ne pääsisi eroon lumivalko ruusun punasta. Hän jankutti kuninkaalle huomanneensa heti ensi silmäyksellä, että nuori kuningatar oli noita ja lupasi hankkia sitä todisteita. Eikö olekin epäilyttävää, että kuningatar kulkee yöllä kirkkomaalla ypöyksin? Kuninkaasta se ei riittänyt todisteeksi. Niihin paitoihin se liittyi.
Syystä tai toisesta kuningatar keräsi niittyvillaa, ja tämä oli ainoa paikka linnan lähellä, missä sitä kasvoi. Ei, hän uskoisi vain aivan varmoja todisteita. Lopulta kuningatar-äiti kutsui salaa luokseen uskollisen vartijan ja käski miestä viemään kuninkaanpojan metsään ja tappamaan hänet. Palkkioksi vartija saisi kultarahoja. Mutta hän ei saisi hiiskahtaakaan tapahtuneesta, jos alusi säilyttää päänsä. Missä Simon on? Kuningas kyseli aamulla kauhuissaan. Nyt hän alkoi jo melkein uskoa äitinsä ilkeitä puheita. Minähän sanoin, että hän on noita. Ja kaikkihan sen tietävät, mitä noidat tekevät pikkulapsille. Ja noitia vastaan on vain yksi keino. Heidät on poltettava roviolla. Viimeisenä yönä ennen roviolle joutumistaan lumivalko ruusunpuna valvoi ja ahkeroi saadakseen 12 paitaa valmiiksi. Hän ei ollut virkkanut sanaakaan, ei edes itkenyt, ja kuningaskin uskoi jo hänen syyllisyytensä. Sillä kuinka kukaan saattoi olla itkemättä, jos tiesi kuolevansa seuraavana aamuna? Aamulla kuningattaren luo tulivat oravat, jotka hän oli tavannut metsässä. Ne kertoivat, että hänen poikansa oli turvassa ja kannustivat häntä laittamaan paidat valmiiksi. Kaikki sujuisi kyllä hyvin, oravat vakuuttivat ja puikkivat sitten tiehensä. Pian kuningatarta tultiinkin jo hakemaan. Noita paitoja hän ei enää tarvitse. Hänelle tulee kyllä tarpeeksi lämmin muutenkin. Ei, sanoi kuningas. Pitäköön paidat. Näköjään ne ovat hänelle rakkaammat kuin mikään muu. Jaa, vihdoinkin sinusta päästään. Luulitko, että voisit viedä minun paikkani? Huomenna minä olen taas kuningatar. Mitä minä sanoin? Noita se oli kuin olikin, kuului ääni kansanjoukosta. Ja niin tuomion hetki koitti. Lumivalko ruusunpuna asteli kohti kohtaloaan, painaen 12 paitaa tiukasti rintansa vasten. Hän halusi välttämättä ottaa paidat mukaan, teidän majesteettinne. Ei! Kuningatar äiti kivahti. Tai ei. Ottakoon tyttöparka paidat mukaan roviolle, nehän ovat hänen rakkaimpansa. Surullinen tapaus. Kuningatar äiti käski sytyttää rovion, mutta kuningas yritti estellä, sillä kuningatar näytti odottavan jotain. Hän tappoi poikasi. Pöveli, sytytä rovio. Heti! Silloin alkoi kuulua siipien suhinaa. Villihanhet huitoivat siivillään niin äkäisesti, että melkein kipinät lensivät. Irrottakaa nuorat nopeasti, kuningatar huusi.
Rakkaat veljeni, kuningatar sanoi onnellisena, nyt voin puhua taas ja hymyillä ja itkeä. Kuningas oli tapahtuneesta ymmällään ja pyyteli anteeksi, kun oli ymmärtänyt kaiken väärin. Mutta kuningatar äiti tiukkasi, missä kuninkaan poika oli. Teidän majesteettinne, poika on tässä, sanoi silloin linnanvartija ja astui esiin. Vanha kuningatar käski tappaa lapsen. Kädet irti! Palkkioksi minulle tyrkytettiin nämä onnettomat kultarahat. En voinut tappaa poikaa, joten otimme vaimoni kanssa hänet hoiviimme. Silloin lumivalko ruusunpuna kertoi äidistään ja pahan noidan taiasta. Ja selitti, miksei hän ollut saanut puhua, hymyillä eikä itkeä. Ja kansan yhä riemuitessa onnellinen sisarusparvi lähti kertomaan ilouutista äidilleen. No niin, hyvin hän siinä kävi tälläkin kertaa. Vaikka välillä tapahtuu omituisia asioita ja vastaan tulee peikkoja ja noitia ja noiduttuja prinssejä ja prinsessoita ja maan alla asuvia kääpiöitä ja kamalia mustia variksia, niin tietysti me tiedämme, että se kaikki on vain saatua.